Kaikki kappaleet, joita ollaan tähän mennessä soitettu, on peräisin meidän ainoaksi jääneeltä albumiltamme, joka julkistettiin 25 vuotta sitten. Eli sitä tavallaan juhlistetaan täällä tänä iltana. 25 vuotta mennyt noiden biisien levyttämisestä. Ja soitetaan seuraavaksi teille kappale, joka ei kuulunut alun perin siihen alkuperäiseen levykokonaisuuteen, vaan tämä äänitettiin hieman myöhemmin. Sen jälkeen, kun bändi oli jo hajonnut ja olin levyttänyt Nummela-nimisen albumin ja kun se oli menehtynyt kohtuullisen hyvin se levy, niin levyyhtiöstä ehdotettiin, että eikös julkaista Pekka ja Susi-levy uudestaan. Siellä oli jotain, en tiedä oliko se euro vai markka aikaa vielä sillä, että oliko euron kuvia vai markan kuvia silmissä, mutta ne ei ole koskaan silleen liittynyt tähän bändiin. Eikä liittynyt silläkään kertaa. Mutta me ollaan siitä harvinainen yhtye, että mä en ainakaan itse tiedä muita bändejä, jotka olis urallaan julkaissut vaan yhden levyn ja sitten hajottuaan tuplakokoelman. Se on aika harvinaista. Nyt täytyy kyllä sanoa heti, että eikö nykyään julkaista kaiken maailman postuumisti tuplakokoelmia kyllä tänä päivänä. Että en tiedä, julkaistiko silloin vielä? Niissä vähän niin kuin myrkytit tämän mun silleen. Mä sain just voitettua yleisön puolelle. Niin. Sori siitä. Mutta mitä mä olin sanomassa? Niin, liittyy tähän seuraavaan kappaleeseen, että silloin kun julkaistiin tää tuplakokoelma, niin se tietysti vaati vähän lisää materiaalia, koska meillä oli vaan se yksi albumi olemassa, niin kerännettiin sitten vielä studioon, ikään kuin noustiin haudasta yhteen sessioon ja äänitettiin kolme uutta kappaletta sille Rannalla-nimiselle kokoelmaan, joka löytyy Spotifysta. Ja tämä on yksi niistä, tämä on kappale, jonka nimi tulee karussa yksinkertaisuudessaan, on Kyy. On.